Jerpis 6 päivää. Kal vastaa jyppi. Puhutaan siitä, puhutaan nyt tästä, puhutaan. Ja se on hyvä peli, oli kyllä jypilläkin. Ja hyppelä aika hyvin pelaa kyllä jyppi. Ja näköinen siinä peli oli hyvä peli. Ja toi siinä. Ai. Ei vaan. Eli... Okei, okay, jyppi. Kalpa pelaa hyvin. Joo, Kalpa yppi pelaa hyvin pelas. Ja pelas hyvin ja kaikennäköistä siinä ja okei okay, Kyppi pelasi hyvin kyllä joo sillä ehti okei okay, Kyppi ysi voittaa okei okay, Kyppi hävisti niin sitten 5-2 peli ja no Kyppi pelasi hyvin siinä pelissä pelasi hyvin ja pelasi hyvin kyllä Kalpaa vastaakin mutta hävittiin peli ja kyllä Kyppi koko palo ja paska koko palo Kypillä oli vähän siinäkin joita ei ne no maaleita maaleja katso maaleja sai vaan siihen vaaleen, mutta miksi Jyppi pelaa niin huono pelaa Jyppi? Miksi Jyppi ei voi pelaa paremmin pelaa Jyppi? Miksi Jyppi ei voi pelaa paremmin pelata? Miksi Jyppi pelaa huono pelaa? En tiedä itsekään miksi pelaa. Ja mitä siinä on nyt? Jypistä ja kaikennäköistä Jypistä ja puhutaan Jypistä kaikennäköistä. Jyppi pelaa huono, joo. Jyppi pelaa huono, joo. Mä tiedän Jyppi pelaa huono. Okei, okay, Jyppi pelaa hyvin, Jyppi pelaa. Okei, okay, se haluaa pelata hyvin, joo. Se pelaa hyvin. Joo, mutta joo. Se on vähän semmoista. Jyppi pelasi hyvin siinä ottelussa, pelasi hyvin, joo, okei, joo. Se pelasi niitä hyvin, mitä pystyi pelaamaan, Jyppi pelaamaan Kalpaa vastaan, mutta Kalpa sitten voitti peli ja Jyppi hävisi sen sitten. Ja Jypin koko pallo on huono, Jypin koko pallo, mä en vittu ymmärrä teikään, Jyppi pelaa oli ihan perseessä, se on hävinnyt monka peliäkin, hävinnyt tässä peliä, hävinnyt 2 kertaa, joo. 2 kertaa hävinnyt pelejä nyt ja mitä tässä 3 kertaa nyt en tiedä nyt. Niin hävinnyt pelejä, pelaa hyvin ja okei, pelaa hyvin, okei, mitä peliä pelataan, pelaa hyvin, joo, Kalpa vastaa, joo, mutta miten hyppiä puhutaan, hyppiä paljon hyppiä, niin miksi hyppi pelaa noin huono pelaa? En mä ymmärrä itsekään, miksi hyppi pitää pelaa noin huono pelaa, miksi hyppi pelaa noin huono pelaa, miten ihmettä ihmeessä se pelaa noin huonosti pelaa. Ja näköjään, mutta joo, joo, vähän tämmönen Jypin kokoonpano on monen erilainen kokoonpano Jypissäkin ja puhutaan Jypin kokoonpano, pelataan Jypin kokoonpano on semmonen mitä on, mitä se mahtaa, Jypin kokoonpano oli semmonen oli ja Jyppi pelaa kyllä hyvin Kalpaa vastaa kyllä ja mitä Jyppi kokoonpano on kyllä sillä lailla, että Jyppi pelaa sillä että pitää pelata, mutta se ei pelaa kärkällään pelaa hyvin, miksi ei pelaa hyvin, en ymmärrä itsekään mitä pelaa, Jyppi pelaa noin huono pelaa. Ja kannanköys tässä. Ja. Miksi se hyppi pelaa niin huono se pelaa? Okei, okay, hyppi pelaa hyvin pelaa, okei, okay, joo, hyppi pelaa hyvin, joo, okei, okay, mutta Kalpa pelaa paremmin pelaa Kalpa sitten. Ja Jyppi koko pano aika huono surkea, koko pano Jypillä on nyt hyviä pelaa kyllä Hytönenkin ja kannanköitä, mutta miksi Jyppi ei voi pelaa hyvin pelaa Jyppi? Okei, okay, Jypissä kokoonpano on ihan hyvä kokoonpano Jypillä, mutta onko valmentaja, mikä se on, kiikastaa Jypin peli, kiikastaa, ettei saa maaleja hana aukeaa, mitä kiikastaa, siitä kiikastaa. Se on vähän semmoinen mustinen asia, mistä se ei saa maaleja saa hana aukeaa, mutta tässä vielä on vasta kausi alkanut, tässä on vielä mahdollisuus vielä voittaa meidän vielä, ja saada piste saada ylöspäin eikä alaspäin sitten saada. Ja miksi tässä pelataan näin huonosti, pelataan Jyppi pelaa huonosti, en ymmärrä, miksi Jyppi pelaa näin huonosti pelaa. Okei, okay, Jyppi pelaa kyllä hyvin, pelannut hyvin, kyllä pelejä yritetään pelaa hyvin, mutta pelaa huonosti pelejä. Miksi Jyppi ei voi pelaa paremmin pelata, niin pelejä pelata. Miksi Jyppi pitää pelaa noin huonosti pelata pelejä. Eikä pelaa hyvin silleen pelejä, pelaa hyvin. Nyt pelaa hyppi, pelaa huono pelejä, pelaa. En mä itsekään jo miksi pelaa huono pelejä, okei, pelataan hyvin, pelataan huono, okei. Mitä se mahtaa? Hyppi voittaa, häviää, mitä sinne voi? Okei, kausi vasta alkanut, ei voi minkään, siinä hävitään ne pelejä. Hävittyy pelejä, joo, okei, nyt pakko päästä siellä ylöspäin joku kerta tässä vielä ennen kuin sitten loppuu peli, mutta tässä vielä on aikaa vielä Jypilläkin voittaa pelejäkin. Ei se siis mitään hätää meidänkään ole Jypistäkään, että Jyppi voi vielä voittaa ja saada pisteen saali ottaa, mutta ei siitä ihan enempää ole, enempää
Miksi Jyppi ei voi voittaa, miksi häviää Jyppiä, mikä siinä on ottelussa vikana, mitä siinä on vittu vikana oikeesti saatana Jypistäkin. Mä en ymmärrä, miksi Jyppi pitää häviää koko ajan, miten ne puolustaa huonosti, miten ne voi puolustaa paremmin puolustaa, miksi ne puolustaa niin huonosti. En ymmärrä, mikä siinä on tajuvartaa, mikä siinä on huono asia, miksi Jyppi ei pelaa hyvin, mikä siinä on menee huono tyypillä, miksi Jyppi ei pelaa hyvin, voi ottaa maalehan auki. Okei, Jyppi pelaa hyvin, pelaa kyllä, ja pelaa ihan parhaan pelata, Jyppi pelaa parhaan mitä pystyy, mutta Jyppi vaan sitten vaan munainen pelit aina, sitten on munannut on pelit ja hävinnyt on pelit sitten, ja ei sitten tullut mitään paskaa reuraa tullut, mitään Jyppi pelistä tullutkaan, ja sitä se oli tärkeä paskaa pelejä. Jaa, miksi häviää, miksi ei voita, joo, miksi. Mut joo, se on semmoista asia, miksi voittaa, ei voita, niin ei sinne voi minkään. Hypitä pitää vähän miettiä, hypinkö kopanoa kyllä miettiä, ja katsotaanko tämmöistä miettiä, mut miksi hyppi pitäisi pelata paremmin, ja hyppi ei pelaa paremmin. Miksi näin? Miksi Jyppi ei voi pelaa paremmin, ottaa hyökkäyksiä vastaan ja miettiä niitä hyökkäyksiä oikeasti? Miksi Jyppi ei voi pelata paremmin, hyökätä vastustajia, hyökätä paremmin, mutta okei, se on semmoinen aina, mitä Jyppi pelaa, miten pelaa, Jyppi pelaa, okei, yritetään pelata paremmin pelata, vielä Jyppi yritetään pelaa paremmin pelata ja tälleen, mutta mitä sitten mahtaa tällekään jutulle? Se on Jarppi Isikus. Moi moi!